Tuus lähemmäs. No. No anna minä edes katoo. No hei, kuuntele tätä. Ole hyvä nyt, mulle hyvä nyt. Eka kerta on tässä tilanteessa. Ole hyvä nyt ja anna mun koskettaa. Ole hyvä nyt, tule meille nyt. Meillä ei oo ketään kotona. Tuu mun huoneeseen, tuu mun vuoteeseen. Aluks vain istumaan. Ole hyvä nyt, mulle hyvä nyt. Eka kerta on tässä tilanteessa. Ole hyvä nyt ja anna mun koskettaa. Sä otat vaatteet pois, mä otan vaatteet pois. Voiko tää olla tottakaan? Kun nyt vain osaisin sua oikein koskea, mua vähän hermostuttaa. Ole hyvä nyt, mulle hyvä nyt. Eka kerta on tässä tilanteessa. Ole hyvä nyt ja anna mun koskettaa. Ole hyvä nyt, mulle hyvä nyt. Eka kerta on tässä tilanteessa. Ole hyvä nyt ja anna mun koskettaa. Ole hyvä nyt, mulle hyvä nyt. Eka kerta on tässä tilanteessa. Ole hyvä nyt ja anna mun koskettaa. Sä otat vaatteet pois, mä otan vaatteet pois. Voiko tää olla tottakaan? Kun nyt vain osaisin sua oikein koskea, mua vähän hermostuttaa. Ole hyvä nyt, mulle hyvä nyt. Eka kerta on tässä tilanteessa. Ole hyvä nyt ja anna mun koskettaa. Ole hyvä nyt, mulle hyvä nyt. Eka kerta on tässä tilanteessa. Ole hyvä nyt ja anna mun koskettaa. Kun annat mun koskettaa. Kun annat mun koskettaa. Kun annat mun koskettaa. Kun annat mun koskettaa.